No niin, eli tänään olisi pitkästä aikaa unboxasta, Taivaankunnin nimisestä liikkeestä. Ei ole pitkä aika tullut videoita, kun on ollut vähän huono keli, mutta nyt kelit on parantuneet ja nyt alkaa tulla softausvideoita. Ja nyt on tilauskin tullut. Ja aloitetaanpa avaaminen. Otetaan takana teipit pois kummaltakin puolilta. Vähän nuhaa kyllä itsellä, että saattaa kuulostaa vähän ääni oudolta. Tästä vaan. No niin, ja nyt se on auki. Laitetaan puukko syrjään. Laitetaan paketit maahan. Ja sitten näytän teille kaikki nämä ostokset. Eli täällä on tyhjää muovia. Sitten ensimmäisenä on 25 gramman 4000 kuulopussi. Siinä oli, katsotaan, ensimmäinen, toinen samanlainen, kolmas samanlainen, neljäs samanlainen, viides samanlainen, kuudes samanlainen, tässä on vähän kevyempiä kuulia. Kyllä tilattu aika paljon kuulia. Tässä on taas kevyempiä kuulia. Kevyempiä kuulia. Taas niitä painavempia kuulia. Näitä muuten on aika paljon painavempia kuulia. Näitä taas. Tässä on viimeinen kuulapussi. Sitten katsotaan mitä muuta meillä on. 2 M4 lipasta. Low-cappia, niitä samoja vanhoja. Sitten täällä on yksi D-Boysin high-cappi. Vietnamilainen. Mahtuu 190 kuulaa. Tuo on semmonen testikappale. Sitten täällä on M4 lippaiden Mac-pulleja. Näitä on 6 kappaletta. Me voisin oikeastaan näyttää tästä yhden. Se on tämmönen normaali Mac-pulli. Sitten, mikä tämä on? Täällä on yksi kaasupistolin lipas. STTI:n valmistama. Sitten viimeinen, oikeastaan isoin juttu. Tämä pitäisi olla M1911 reisikotelo. Mitäköhän kaikkea täällä on? Elikkä tuohon on pistooli, että varmaan näin hyvin. Sitten tää tulee tähän reiteen. Sitten tätä en tiedä mikä tämä on. Kuuluu kaikki tähän. Ja tässä se reisi homma. Joo, ja nyt siis alkaa näitä videoita tulemaan enemmän. Ja myös tämän kerran video ja se olisi ensi kertaa, moikka!